Terve! Mä oon Niko Bitcoin-kaupoilta ja mä aion kertoa teille nyt maailmalla koko ajan kasvavasta maksutavasta, joka on vaihtoehto yhä useammin myös suomalaisissa yrityksissä. Bitcoin on digitaalinen valuutta, millä on Suomessa pelkästään yli 60 000 aktiivista käyttäjää ja määrä sen kun kasvaa. Se on siis varteenotettava maksutapavaihtoehto siinä missä eurotkin. Käydäänpä ostoksille. Terve! Mä otan ton pumping-pakurin. Se on 795. Joo, selkeä homma. Ja bitcoinilla maksaa. No. Kiitos. Haluttiin ottaa Bitcoin käyttöön. Tämä on ehdottomasti nykypäivää. Meille helppo, ei tule välityspalkkioita, saadaan uusia asiakkaita täällä ihan varmasti. Kiitos, moikka! No, siinä näitte, että miten nopeaa Bitcoin-maksaminen on. Otimme AutoOutletissa Bitcoinin käyttöön sen takia, koska se on nykypäivää ja se tuo muun muassa hyvin paljon julkisuusarvoa ja mediahuomiota. Autojen myynti ilman välityskuluja on meille erittäin suuri hyöty. Olemme Pohjoismaiden suurin Bitcoin-maksupalvelutarjoaja ja ylläpidämme myös bittiraha.fin kanssa Pohjois-Euroopan suurinta Bitcoin-automaattiverkostoa, millä pyrimme lisäämään Bitcoin-käyttäjien määrää. Olemme tuottaneet Bitcoin-maksut yli 100 yritykselle Suomessa, kuten esimerkiksi Varustellekalle, iTapsalle ja K-Market Manskulle, ja kansainvälisesti yli 100 000 yritystä vastaanottaa jo bitcoineja. Tutustu sivumme palveluihin ja ota yhteyttä. Me teemme sinulle Bitcoin-käyttöönoton helpoksi.